Jo aikuisin miehiin vähän päälle 20. No se on meininki! On neljä! Täällä on nuorukas tässä vierellä vähän komistuu ja numereen. Seuraavaksi tyyppi on George Clemmingia. Jesse Bonacella, tää missä täällä tiedetään. Tää on ottakin. Levy! Joo. Ekalta EP:ltä 89.
Chew. Sitten yksi Chew. Thank you.
paper. I brought you turned on the fry. I got a pencil and a paper. Thank you.
saa niinku talvella. Tää on ihan kiva 32 vuoden päin. Neljän. Hyvä! Nää aina onnistuu siinä mielessä hyvin, koska jätkät ei jaksa mua kuin 30 vuoden välein. Tässä ollaan mukana yhden kerran. Ei oo vaan!